Hei Twilight, mitä kuuluu? Minulla on ainakin aika hyvää. Ihanaa. Mutta minua kyllä huolestuttaa eräs asia, joka on... Ei, mikä se olikaan? Siis mulle kuuluu ihan hyvää Applejack. Entäs sulle? Siis, niin, ai niin. Niin, Spike, mitä sä teet siellä mun takana? Sun ei... Pitäis. Hehehe, mulla on pikkusen nälkä mennä syömään. Oi, miksi siinä on ikkuna? Spike! Miten? Se on kirje prinsessa Molestialta. Hei, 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 hei. Minä olen Molestia. Ja minä tykkään Molestia. My little pony. My little pony. Pa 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 pa. Kot, kana. Ti. Rarity, Applejack. Patusai. Ja Twilight Sparkle. Pa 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 pa. Ystäviä! My little pony, friendship is jotain. Naurin post. Jee. Molestiat on kivoja. Mä inhoan molestiaa. Katso, 2 molestiaa! Vau! Tiesittekö, että molestiat ovat hienoja? En. Ja ei välitä siitä, koska inhoan molestioita. Oikeesti, Spike. En vois uskoa, että sä sanoit ton. Molestia, hän on aivan paras. Olen aina unelmoinut Molestiasta. Hän olisi niin ihanaa tavata Molestia ja antaa hänelle pari Molestion munakasta ja saada sitä paljon rahaa. Ping! Hiljaa! Joo, Molestia myös paljon... Ai, Molestia olisi niin ihana mies minulle. No sittenhän, rakastatko Puhutaanko täällä Molestiasta? Olen aivan ihana. Ei, sinä et kuule ymmärrä, hän on minun. Ymmärrätkö sinä sen? Ei, hän on minulle paljon rakkaampi. Vai mitä, että Molestia on aivan paras? Molestia on aivan... Jee, minähän tiesin sen. Ihanaa, vai mitä? Minä tapaan Molestian. Sehän olisi niin aivan ihanaa. Molestiat katsoisivat minua, kuin minä synnyin. Ja olisi niin komea. Niin komea, että kaikki Molestiat katsoisivat minua hikihatussa. Ja hurraisivat minulle niin paljon kuin teen Molestia syöksyn. Ja se oli niin suurta, että koko maailma räjähtäisi. Rakastan Molestiaa ja hei hei!